Nyt meillä on vuorossa syyskuun ensimmäinen hyvinvointivinkki ja se liittyy veteen. Ja nyt puhutaan siitä, onko se Glage vai onko se Klage, niin kuin sanotaan. Miten se nimi lausutaan? Se lausutaan Klage. Klage. Hyvin helposti, joo, suomalaisittain sanotaan näin. Mutta periaatteessa se on saksalaisittain, koska se on saksalainen tuote. Ja perustaja on Klaus Gerdes, joka on joskus keksinyt tämän. Ja hänen nimestä tulee Klage. Eli miten me voidaan lämmittää vettä energiatehokkaasti? Varmasti kaikista vaivattominta on se, että se vaan lämpeää silloin, kun sä tarvit sitä. Ja sähköä kuluu silloin, kun sä käytät sitä. Ja sä aina saat lämmintä vettä. Ja sä aina saat niin paljon, kun sä tarvit sitä lämmintä vettä, että se ei lopu kesken. Miten niin. Se nyt on mahdollista? Sillä tavalla, että sähköä, vettä ja se sähkö lämmittää sen läpivirtaavan veden. Ja kylmä vesi sisään, lämmin vesi ulos ja jatkuvasti tietenkin vesi tulee tästä sisään, kiertää tuolta tehokkaiden lämmityselementtien kautta ja tulee lämpimänä ulos. Ja tästä syystä sitä ei tarvitse millään tavalla varata. Se vaan tulee sisään, sen lennosta lämpeää ja se tulee ulos. Tässä on meidän yleisin malli ja sitä käytetään keittiössä. Siitä saa 5 litraa minuutissa suihkussa lämmintä vettä. Tästä valitaan se lämpötila, mitä halutaan, että se tuottaa sieltä. Ehkä helpoimmillaan se on siellä mökillä, koska siellä käydään harvoin ja sitä vettä käytetään harvoin. Se voi olla myös omakotitalossa. Talouksia on erilaisia ja eri kokoisia. Niin tarviiko aina olla sitä isoa varaajaa? Tässä on luksusmalli. Tästä saa eniten vettä, 10-14 litraa minuutissa. Tässä on myös hieno näyttö, missä voi valita, että kuka on suihkussa. Ja myös on kaukosäädin, mistä voi säätää sitä haluttua lämpötilaa. Itse asiassa tulee aika usein asiakkaat ostamaan uudempaa versiota, koska se vanha on jo 20, 25, 30 vuotta vanha. Ja nyt ne katsoo, että okei, että nyt voisi vaihtaa uudempaa. Tai sitten se jo sanoo itsensä irti, mutta 30 vuotta on kuitenkin aika sellainen kunnioittava ikä. On todella. Niin. Sitten on myös tällaisia pienempiä, vaikka lavuaarin ylle. Siinä on myös oma hana. Tämä jaksaa varmasti lämmittää sellaista kädenlämpöistä vettä. Kaikki meidän asiakkaat, kyllä ne kaikki sanoo, että tämä on luksusta. Ja miksei me tiedetty tästä aikaisemmin? Ja miksi tätä ei ole kaikilla? Ja sitten on myös laitteita, missä ei ole hana ja liitokset ylöspäin. Tässä on esimerkiksi pistoke ja tämä tulisi lavuaarin alle. Ja silloin siinä on oma hana, mihin se kytketään. Onko se asentaminen minkälainen prosessi? On laitteita, mihin riittää vain putkimies, tai sitten tarvitaan sähkömies, jos on vähän voimakkaampi, tehokkaampi laite. Syksyllä otetaan pistoke irti, otetaan letkut irti. Tässä on 2 letkua, ne irti, ne jää roikkumaan. Sitten vaan nostetaan laite seinästä kainalon alle ja lämpimään. Näin helposti se on. Se on vain 2 ruuvin varassa. Kun sä et ole siellä, niin sulla ei ole mitään sähkökulua tai ajatusta, että vesi seisoo siellä paikallaan. Ja sitten sä käytät vähän niin kuin seissutta vettä siellä. Helpottaa arkea, helpottaa mieltä ja myös tilaa säästyy, kun laittaa pienemmän laitteen.